Mut toi on tyylikäs. Ton kun laittaa päkiin, niin se oikein loistaa sitä. Tuntuupa erilaiselta tää toi jälkeen. Tää on kyllä mulle ihan vieras maailma ja huomaa heti tosta Niin alkaa, liikkeestä. ei oo niin varmaa olosta tekemistä. Joo, ei lähde oikein. Hyvin ne keräytyy sinne reikään ainakin. Joo. Terve taas kaikki. Terve. Me ollaan päästy tällä kertaa puttimattojen pariin ja Kyllä. puttereiden pariin. Ehkä ulkoisesti mielipiteitä jakava, mutta tuntuu, että kun ihmiset pääsee puttaamaan läpi puttereita aikaa kertaa, niin sit ei jaakaan enää ihan niin paljon mielipiteitä. Tuntuu, että viikoittain edelleen ne, kenellä on mahdollisuus eikä ole sidottu johonkin talliin, niin aika moni vaihtaa. Kyllä. Ja me ollaan nyt sitten tutkimassa tänään, mitä sanoo johtaja Helperi Kyllä. aiheesta. Sulla on itellä, sä olet skottikameronilainen. Kyllä. Oletko sä aina ollut? En oo aina ollut, että mulla oli Spideri oli pitkään. Joo. Nyt on 2-3 vuotta ollut sit Scotti. Eli sulla ei ole semmoista niin kuin jotkut on, että vain skotti kelpaa. Ei oo. Pikkuhiljaa alkaa muodostumaan kyllä, mutta Joo. ei oo vielä liian myöhäistä kuitenkin. Just niin. Ja sun nykyinen putteri on ollut siis sen koko 3 vuotta päkissä? Ei, se on ollut nyt 2 kuukautta vaan, että se on ihan tuore. Me tänään aiotaan siis tutustuttaa nyt Leevi kunnolla läpi maailmaa. Sä olet näitä joskus putannut, mutta et kattavasti. Joo, silleen hipistellyt aina ohi mennä. Joo. Käydään vähän enemmän puttereja läpi, mikä tuntuu miltäkin ja mahdollisimman niin kuin rehellinen palaute, että miltä tuntuu. Joo, tehdään näin. Joo, mennään katsoa, kuin meidän käy. Jep. Sulla on nyt siis OC1i, joka Joo. on insertillinen. Toi on varmaan ehkä odotetuin läpiläinen, mitä on ollut. En tiedä, johtuuko siitä, että samanaikaisesti läpinputterit on noussut niin kuin tosi paljon suosiossa. Ja sit sen myötä, kun tuli ensimmäinen, mikä ei ole ihan niin ufon näköinen, vaikka toi nyt näyttää tommoselta Star Trek-laivalta toikin. Mutta nämä niin orkkispehkeet, niin näähän on hurjia. Kyllä. Tää näyttää mun mielestä ihan siis hyvältä silleen ja vähän enemmän niinku normaalimmalta kuin vaikka nämä muut. Nämä on vähän ehkä palikkamaisia, niin tässä on kuitenkin vähän pyöräyttä ja näin. Pistä pari puttia ihan Laitetaan. mielenkiinnosta, miltä se tuntuu. Tää on aika niinku kovan tuntunen tää insertti. Joo, se insertti nimenomaan on niistä se niinku napakampi. Joo. Koita vaikka siihen kaveriksi. Siinä on nyt se vaan niinku sama pinta, mikä sit siinä ei-insertillisessä on. Tää on nyt, mikä se oikein nimi on? MES 1. Ykkönen, jes. Joo. Mutta niinku tuntuma paljon pehmeämpi. Juu. Kyllä. Tää on mun mielestä sillain kiinnostava, että jos nyt katsoo vaikka skottikameronia tai jotain muuta, niin siellä on tosi iso määrä erilaisia vaihtoehtoja, kuinka paljon on tow-hängiä missäkin, kuinka paljon on shaft-liiniä missäkin, paljon, niin kuin, jotenkin attribuutteja on kauhean monta. Tässä on kaikissa sama painotus, se on ihan sama mitä sä teet, niin se vaan niin kuin, se on tasapainoinen. Ja sit sulla on gripissä se niin kuin valinnanvara. Paljonko gripissä on nyt tehty forwardly. Okei. Et siellä on, ja sen takia näissä demo-gripeissä näissä lukee, että tässä on press ja sitten on 3 astetta eteenpäin. Okei. Ja siinä tässä on 1,5. Näissä on yksi ehkä suurin, joskin sä nyt puttaat muutenkin hyvin, niin ei välttämättä näy myöskään tässä pallon niinku rullintaan lähdössä niin iso ero. Niin. Mut yksi ihan konkreettinen, vaan visuaalinen esimerkki näistä on, että kun katsoo tuommoista karvamattoa kohden, että jos siellä on yhtään tulokulma on liian jyrkkä tai lofti on jollain tavalla siihen omaa strokkiin väärä, niin tuossa alkaa pallo saman tien pomppia ja tässä jättää jäljen. Mutta nyt sitten taas, kun katsoo valoa vasten, niin siitä mistä pallo oli, niin se vaan niin kuin lähti heti pyöriin.
Ja mä en ole vielä niin läpi fitatessa, mulla ei ole kukaan tullut vastaan, ketä olisi aktiivisesti saanut pomppia sitä. Kun sitten taas niin monella muulla putterilla, niin porukka tulee joskus aika jyrkkää ja se ottaa sen pari pomppua ennen kuin se lähtee pyörittämään. Mutta sitten sen lisäksi, että on niin todella isot flottipäät, niin läpi tunnetaan myöskin ja on nähty Adam Scotti vetää broomstickia. Lucas Glover. Joo. Taitaa olla toinen. Tää on kyllä mulle ihan vieras maailma ja huomaa heti tosta niin ei ole niin varmaan ollut tekemistä. Joo, he ei lähde oikein raiteelle. Mutta tää on siis älyttömän painava ja se tuo kyllä sen. Varmaan menee hetki tottuu tähän. Tossa noin paljon massaa takaa. Se heilautus on oikeesti tosi pieni. Jep. Mitä se vaatii. Joo. Tää ei oo mulle, mutta jollekin tää voi varmasti sopia. Tossa on vielä toi puolipitkä versio. Onko tää niinku armlokki? No se on niinku kun ei sit taas tohon logiikkaan itsessään se armlokki mun mielestä ainakaan sovi niin paljon. Et mä käytän sitä counterbalancena, mutta on tossa niin paljon sit taas forward pressia, että armlokki se varmaan niinku oikeesti olisi. Mut en mä ainakaan tuettuna tonne, niin mulla on semmoinen olo, että sit se menettää sitä toimintaperiaatetta. Joo, eikä se oikein, mä en oikein, tää on ehkä vähän kuitenkin lyhyt siihen, että sen tukista. Joo, mä tykkään kyllä ite näistä counterbalanceista, kun tästä saa niinku osuvasta semmosen tosi niinku, voisiko sanoa syvän niinku tunteen, että se niinku vähän kuin ikään kuin tärähtää siihen lapaan ja lähtee. Ja se tuntuu eri tavalla, kun sä pidät sieltä varren vähän alempaa kiinni. Niin. Sä oot niinku jollain tavalla lähempää sitä osumaan, vaikka siellä. Kyllä. Vaikka se on ihan sama matka, mutta kun se värähtelee sinne kauemmas vielä. Joo. Joo, tää tuntuu kyllä hyvältä. Onko sulla mitään vaikeuksia niinku, että onko se helppoa, että sen vaan antaa tossa jotenkin niinku mennä raiteille? Joo, on, että silleen, sitä mä etin putterissa, että se on niinku mahdollisimman helppoa. Että joo. Sen takia mulla on aina ollut niinku tommosia mallettiputtereita, että musta tuntuu, että bladeillä se on vähän ehkä haastavampaa niinku normibladeillä. Jep. Mutta tämähän on nyt sitten tietysti eri juttu. Se on eri juttu, mutta on tää on nyt niin paljon kevyempi pääpainotukseltaan, että tää on sillai herkempi pienellä, että kun siitä yhtään ottaa kovempaa kiinni jossain vaiheessa, niin huomaa, että se kyllä sit herkemmin se vähän heiluu. Koititko tätä vielä? Ei. Se on hämäävä, miten kevyt sit taas se on suhteessa. Niinpä onkin. Joo. Mut toi on tyylikäs, ton kun laittaa päkiin, niin se oikein loistaa sitä. Oi vitsi, minkä kuulonen osu. Ihan eri. Jep. Meillä on ongelma, kun sä et ole putannut millään ohi. Ei sun kannata omaan koskeakaan, jos sä vedät sillä yhdenkin ohi, niin sä oot vaihtamassa heti putteriin. Nää on ollut kyllä siis niin kuin meille, niin tää on kiva, kun porukka pääsee näihin testaamaan, oikeesti käpistelemään. Ja kyllä meillä joka päivä, jos takomalaiset on toinen, niin sit läpiläiset on toinen, kuin mitä ihmiset tänne tulee katsomaan. Joo, takomot ja nämä läbit, niin molemmat kyllä aika todella hyviä tuotteita. Ymmärrän haipin. Miten tuolla, kun sä liikut piireissä, niin puhutat paljon läpeistä? Onko se semmonen, mikä aiheuttaa kilpureilla keskustelua? No kyllä se jonkun verran, että se jakaa kyllä mielipiteitä, että jotkut tykkää ja jotkut, ketkä sit on ikänsä putannut vaikka Scottin bladeillä, niin, Jep. niin ne on sit aika eri mieltä. Tuntuupa erilaiselta tää toi jälkeen. Tuntuu, että tässä on niinku, tuli offsettiin niinku
monta lisää. Oi kaki. Me lähdetäänkin kisoon sittenkin läpi. Sä sanoit, että sulla on tärkeää se, että se niin tuntuu vaivattomalta. Onko sulla joku muu, mikä sun mielestä tekee hyvän putterin? Kyllä se, mun mielestä se on tosi paljon sitä, että se vaan niin kuin antaa sulle semmoisen niin kuin luottavaisen fiiliksen siitä, että joo. Mulla se tulee siitä, että se istuu hyvin siihen pallon taakse ja mä tykkään, että siinä on just tämmönen niin kuin linja Jep. tai viiva. Että mä käytän itse siis putissa viivaa ja tykkään, että se niinku... Niin se siis niinku pallossa on viiva, minkä mukaan pallossa sä vedät. On viiva ja sit mä tykkään, että se niinku jatkuu ja mä ajattelen puttaamista niinku aika paljon sen niinku viivan kautta, että mä puttaan sen johonkin linjaan ja sit se lähtee siitä niinku. Jep. Joo. Säkkinen menee silläkin. Kyllä. Niin. Kyllä mä oon hyvin putannut tällä. En ihan vielä lähde vaihtamaan. Onko sulla joku, nyt on niinku aimpointit ja kaiken maailman lukutavat on niinku kehittynyt kauheasti, niin onko sulla joku tekniikka, miten sä luet greenit? Ei ole mitään, en käytä aimpointtia tai muuta. Että siis käyn niinku, jos tästä putataan tohon, niin katon niinku aluksi, että mihin päin se niinku breikkaa silleen niinku pintapuolisesti, että onko se oikea vasen vai vasen oikea. Ja sitten jos tää leikitään taas nyt vaikka oikea vasen niin kuin tää on, niin sitten mä tuun tänne sivulle aina sille niinku sille puolelle, mihin se pallo breikkaa. Niin eli alapuolelle. Niin siltä sivulta katon, hahmotan, niinku, että onko se ylä- vai alamäkeä ja vähän sitä niinku slopein suuruutta ja sitten mä katon molemmin puolin vaan sen linjan ja koitan niinku piirtää semmosen linjan siihen. Niin sä näet viivan. Joo, mä näen niinku molemmat, että mä näen niinku sen, mihin mä laitan sen pallon viivan. Mm-hmm. Se on niinku se, mihin mä tähtään ja lähetän sen. Ja sitten kun mä oon tässä pallolla, niin sit mä niinku hahmotan sen, että missä vaiheessa se lähtee niinku siitä linjalta niinku kääntyä sitten. Justi, joo. Mä koen, että mä oon aika hyvä siinä niinku näkemään niitä linjoja ja aika tarkka myös siinä. Joo. Mut läpit sai niin kun ulkomuodostaan huolimatta, niin ne sai sut ihan hyväksyntää. Kyllä, ehdottomasti. Ja kyllähän se tossakin nähtiin, että hitusen paremminhan se lähtee rullaamaan toi läpi mullakin. Että kyllä. Mikä sut sais vaihtaa? No huono puttaa. Varmaan. Että vanhan tarvii epäonnistua, että voi etsiä uutta parempaa. Niin kyllä. Että tällä hetkellä mulla on aika kova luotto tohon ja se toimii hyvin. Niin... No ei silloin kannata lähteä vaihtamaan. Niin ei munkaan mielestä. Että sit jos se alkaa yskiä, niin sit sitä voi ehkä harkita. Mutta... Mites olisiko valitaan meidän top 3 läbit? Mä tykkään tästä aivan valtavasti johtuen, että tämä on minun putteri. Se on hyvä, mutta myöskin tää Blade on mulla. Siinä on mun 2 heti kärki. Joo, on mullakin aika selkeä, että mulla on tää ehdottomasti 1, tää Counterbalance ja sitten 2 on tää Blade ja 3 on sitten tää uusi. Se OZ1. Kyllä. Mä luulen, että mä vedän mun 3 tämän. Okei. DF2. No nyt mä en putannut yhtään tässä, mutta tässä on jotain. Tässä on jotain poikkeuksellista tyyliä. Kyllä se menee. Ja sitten menee ihan niinku huippuhelpolla. Tällä tuntuu, että täällä tarvii nähdä kaikista vähiten varmaan niinku vaivaa näistä normimittaisista puttereista. Se vaan niinku menee. Joo. Okei, mut katsojille sinne, niin tervetuloa testaamaan Blade-puttereita. Tää oli meidän käpistelytuokio. Tämmönen on tarjolla ihan kaikki. Kyllä. Tulee fittaamaan itsellesi puttereita. Jep. Kiitos. Kiitos. Moro.